Onko sinusta koskaan tuntunut siltä, että ajatuksesi kiertävät toistuvaa kehää? Kaikki tuntuvat etenevän pikakelauksella sinun ollessa jumissa takaisin kelauksella. Kyllä, nykymaailman paineet voivat saada kenen tahansa tunteman olonsa häkeltyneeksi. Mutta hei, arvaa mitä? On ok hidastaa, levätä ja pitää tauko. Itse asiassa se ei ole pelkästään ok, vaan se on välttämätöntä. Tarvitset rauhoittumisaikaa latautumiseen ja palautumiseen. Astu maadoutustekniikoiden maailmaan. Nämä ovat yksinkertaisia harjoituksia, jotka auttavat sinua tuomaan itsesi takaisin nykyhetkeen, aivan kuin painaisit taukonappulaa näytöllä. Pysähdytään nyt yhdessä kokeilemalla harjoitusta 5, 4, 3, 2, 1. Asetu mukavaan asentoon ja sulje silmäsi. Seuraa ääntäni ja tee 3 hallittua sisään ja ulos hengitystä. Aloita hengittämällä syvään sisään nenän kautta täyttäen näin vatsasi ilmalla. Pidätä hengitystäsi 3, 2, 1. Hengitä ulos. Hengitä nyt uudelleen syvään sisään nenän kautta täyttäen rintakehäsi ilmalla. Seuraa laskuani ja vapauta se sitten suun kautta. 3, 2, 1. Hengitä ulos. Tehdään se nyt uudelleen laskien 6. Hengitä. Pidätä 6, 5, 4, 3, 2, 1. Avaa silmäsi. Katso nyt näyttöä. Mitä näet? Valitse 5 asiaa, joista pidät. Minkä värisiä ne ovat? Liikkuvatko ne vai pysyvätkö ne paikoillaan? Mistä pidät niissä? Katso nyt poispäin näytöstä ja kiinnitä huomiota ympäristöösi. Huomaa 4 asiaa, jotka voit tuntea. Esimerkiksi huoneen lämpötila, istumapaikkasi pinnan tuntuma tai vaatteidesi kangas. Kosketa ympärilläsi olevaa maailmaa kirjaimellisesti ja kuvainnollisesti. Se on muistutus siitä, että olet tässä. Olet turvassa ja hallitset tilannetta. Jatka kevyesti hengittämistä. Huomaa nyt 3 asiaa, jotka voit kuulla. Keskity nyt hajuaistiisi. Huomaa 2 asiaa, jotka voit haistaa. Miltä ilma tuoksuu? Mistä hajut tulevat? Älä tuomitse niitä. Huomaa vain ne. Hengitä nyt kerran syvään. Hengitä sisään ja pidätä 4, 3, 2, 1. Hengitä ulos. Kiitos, että teit tämän harjoituksen kanssani. Nyt kun tiedät, miten harjoitus tehdään, voit tehdä sen milloin ja missä tahansa. Maadoittumistaidot eivät ole vain tiukkoja tilanteita varten, vaan ne ovat työkaluja jokapäiväiseen elämään. Oletko stressaantunut ennen koetta? Maadoittuminen voi auttaa sinua keskittymään. Hermostuttaako jonkin asian aloittaminen? Maadoittuminen voi helpottaa ahdistusta. Maadoittumistekniikat ovat henkilökohtainen rauhankeitaasi päivittäisen vilinän keskellä. Kun aivosi seuraavan kerran tuntuvat kiertävän kehää, muista, että sinulla on voima painaa taukopainiketta. Hengitä ja huomaa ympäröivä maailma.